Okei. Mä voin antaa teille helttimään. Kiitos, jos liikenne. Niin. Tää on meidän pitin seidun mielestä. Koska meidän ekaa kerta kun päästiin pitkälle, niin se... oli. Noniin. Ei. Että yksi asia puuttuu. Kaksi asiaa näkee. Mä olin siellä jo äsken vapaaehtoisesti. Paihin. No, don't buy me. Ihan just hajoon se elealti kerke pelastaa sitä orvia. Kerkes. Sko, siis reklamassa. Mä vähän mä en tykkää tästä, että mä voin oikein laskea tästä päästä alaspäin. Ottaako joku kiinni siitä toista päästä? Okei, joo. Joo, koska jos mä päästän irti, niin se kaatuu. Joo, mit sä voit laskea sen alas? Ton takia mä en halunnut sitä siihen! Ei! Laittakaa kaikki äkkiä, kaikki äkkiä. Mä luulin, että sä kato Altti olis laskenut sen Hei, maahan asti. No, Nice. saatanan paskalappi, mä tapan sut. Voisin lyhyestä. No ei sitten. I hate these blankies. Saan. I'm a dancer. I'm a dancer. Ei mulla se vitu ove kiinni täällä vitu itämellä. Help! I hit him! I hit him! Ew. Pain him! Kuole, lapsi! Kuole! Se kuoli. Eka kerta kun mä oon tapettu. That was so sick and twisted. Hyvä! No fucking way! What the fuck is that? What the fuck is that? Ah! Ei vittu äijä. Okei, Mä pääs, no niin, mä tuun täältä. Altti oota, enkä. Mä menen jo. Thrilling chase on the way. Hitat syöveet on Altti sisään. Tässä. Ai joo. Hitto kun ei oo sitä droneja enää, niin ei. Okei. Joo. Älä syö mua! No nudie mags.